No se on se Jumalan velho, sano teille vaan, että tervetuloa kaikki mun bordello, delloon. Täällä tehdään pillun myymisestä taidet, niin kuin Donatello, joten käykää peremmälle. Huoneesta 1 löytyy tän hetken vetonaula. Se osanusi hyvin ja kohtalaisesti laulaa. Spermatsen silmille on kunne helmet kaulaa. Asiakas hoideltu, se pillu paljan juokse aulaa. Huoneessa 2 residentti veti sinatsi. Sen asiakkaan tykkää roolistaus vitsi. Lapsi ei ees halu panna. Ottaa kuset naamalle, sit takas autobaanalle. En läppää edes maalaile. Jos sä olet maalainen, mene huoneeseen 3. Siellä on landehuora, 3. sukupolven taso pysyy korkeen. Ja nää ämmät käy testeis, kellarissa labra hiiret kylpee niiden pillun esteis. Jos ne selvii tunnin, se tietää ne tuu tervet. Jos ne kuolee, desinfioidaan pillun perset. Me huoneeseen 4, jos sä tunnet apatiaa. Vietät chapatia, paukutat pilluun kun papatia. Mut tämmöt kosteen on tää poskeen joo. Kaluus koskee joo. Mä kiso kossel joo. Tossa astu velho bordello. Polku pidelle puolelle. Onko? No kyllä on. No se Jumal Joda, vanha goblini. Mitä kuuluupi? Hyvä kuuluu, sanoisi etten. Mikäs sinut velhon bordelliin toi? Pillua muualla haluaisin. Kyllä. No se onnistuu kyllä. Hei Evelina, huora, tänne! Hyvältä maistuu pillu. Joo, se Jumal velho diu. Jos kaipaat tuuhun nimpaa femmas kylpee makkaran mervi. Ja 6 ynsee kakkava servi. Kynnet lakkaava kerki, kun asiakkaita ei oo. Ainakaan sellaisia, jotka sais sen seisoo. Jos sun petisi jo verivampyyrit ja painaat. 7 on nämä, jolloin kuukautiset aina 8. huoneesta. Löytyy viivi pumpahuora. Hengaat sen luona ja huomaat, et maistuu koiramuona. Huoneessa 9 voit maistaa ensin suolasta. 6 nuolasta, kohta pallis kuolassa. Huoneen 10 eteen on muodostunut pikkujono. Kukas se siellä? No siellä on sun äitis homo. Huoneessa 11 onkin huora mainio. Jaksilutta, joka tarttuu kulliisi aikidol. Huone 12, kunnon luksusaitio. Siellä on sun vaimos, jota pannu kaikki on. Ei täältä löydy Elvis eikä Costello, mut tämmöt kosteen on tää poskeen joo. Kaluus koskee joo, mä kiso kossel joo.